toi peli ei vetä. Ai vittu ei! Ei! Hyvä, tee potku. Ei tää asento on vähän muuttava. Okei. Vittu. Nyt se saa. Nyt tällä ei Nyt tästä jatkuu se taistelu silleen. Aluksi oli nopea. Sit sä tuut sieltä takas nyt. Eikö nyt mä potkasen? Vittu kun mä oon jo kuollut täällä. Nyt ota se klikki. Joo. Sain otettu. Vittu tää tulee olemaan eri kohdista, vittu. No vittu kun tää... Joo, Toyota mallita paska. Ai tolle. Otan mä nyt tästä kuva. Otin. Ota nyt pitkään video, kun mä nousin Timo Mettä. Joo, nyt alkaa se niinku se normaali. N-Y-D. Mua ja potki! Nyt vittu! Kuule jätkä, sä ansaittit sä! Vittu! Pyydä anteeksi! Mitä vittuu? Käy. Vittu näijä! Nyt on yksi laski paska! Jäänät mua munille!